Wellington monumentti täällä Phoenix-puistossa Dublinissa on massiivinen ja mielenkiintoinen historiallisesti. Sehän on tietysti pystytetty Wellingtonin herttuan kunniaksi ja brittiläisen imperiumin sotilaallisten voittojen mahtavaksi muistomerkiksi. Suurimpana tietysti, kun Wellingtonista puhutaan, on tuo Waterloon taistelu ja Napoleonin lyöminen siinä. Taisteluun liittyy monia mielenkiintoisia sivujuonteita, muun muassa tuo Rothschildin pankkiirisuvun nousu vaikutusvaltaiseksi pankkimaailman vaikuttajaksi vielä tänä päivänäkin. Nuo taistelun aallot ja laineet lyövät maailmassa. 50 000 irlantilaistakin antoi korkeimman uhrin siinä sodassa, jota kansainyhteisömaissa nimitetään The Great War. Tässä on heidän muistokseen unikkoseppeleitä täällä Lifijoen rannoilla. Unikkohan symboloi kansainyhteisömaissa sitä uhria, minkä nämä nuoret miehet silloin 1918 ensimmäisessä maailmansodassa antoivat. 11. päivä marraskuuta yleisesti ottaen se on sitten monenkin isänmaallisen britin rintapielissä.